Hei vaan kaikki ihanat ja tervetuloa semmoisen videon pariin, jonka mä oon kuvannut jo joskus vuosia sitten. Tosin en ihan loppuun asti, koska se video oli niin lannistava, että mulla vaan loppui motivaatio kesken kaiken. Tällä videolla mä luen 1 tähden arvioita Goodreadsista mun lempikirjoista. Tää on tämmönen haaste, mikä on nyt yhtäkkiä vallannut Kirjagramin ihan täysin. Siellä on näkynyt näitä tosi paljon. Ja mulle tuli semmoinen olo, että pitäisikö mun nyt palata tämän aiheen pariin. Mä oon nyt haudutellut tätä asiaa tässä muutaman viikon. Lukujonossa kerkes jo tekemään aiheesta videon ja mä ajattelin, että kyllä mä pystyn tähän. Jos kaikki nämä ihmiset pystyy, niin mäkin pystyn. Alkupohjustuksena se, että jos tänne päätyy sun kirjoittama arvio, niin oon tosi pahoillani, mutta mä haluaisin sanoa, että sä oot väärässä, mutta mä oon vähän semmoinen, että kun mut saa käännytettyä aika hyvin puolelleen, ja mun maku ei varmaan ole mikään silleen objektiivisesti katsottuna hirveän hyvä, niin mulle tulee tästä surkuja. Ei voi mitään. Mä olen valinnut tähän mun 5 tähden kirjoista semmosia, jotka mä omistan, joista on jotain 1 tähden arvioita, sanallisia sellaisia. Katsotaan, miten mun käy. Ensimmäisenä vuorossa on Saara Turusen Rakkauden hirviö, joka on mulle tosi tärkeä kirja. Tässä oli hienoa kuvausta suomalaisista ja tämä oli jotenkin jollain tavalla tosi samaistuttavaa ja voin suositella tätä. Mä en ikinä ajatellut, että mä lukisin tämän, koska mä en oikein tykkää tästä kannen kuvasta. Goodreadsissa on joku 1 tähden arvio. Itse asiassa Goodreadsissa on useampi 1 tähden arvio. Tämä tuntuu väärältä mielipiteeltä, mutta en pitänyt kirjasta lainkaan. En samaistunut päähenkilöön. Mielestäni kirja on hirveän ankea, joten olen varmaan elänyt liian helpon ja hemmotellun elämän tai en ymmärrä, että tämän ankeus nimenomaan on suomalaisuuden ydin. Muut ovat kirjoittaneet, että havainnot arjesta ja suomalaisten luonteesta ja ihmisistä ylipäätään ovat hirveän osuvia. En tiedä, mistä he puhuvat. Minusta Turunen vain liioittelee kaikkea ikävää ja tympää ja tahallaan mieltää kauniitkin asiat rumiksi. Hän asuu jossain onnellisessa purppuraisessa Suomessa, missä minä en asu. Ehkä kaikkein häiritsevintä on kirjan ruokapuhe. Äitinsä lailla päähenkilö jatkuvasti haukkuu muita läskeiksi, puhuu arvostelevasti muiden kehoista ja syömisistä ja käyttää inhottavia sanavalintoja ihan tavallisen toiminnan kuvailemiseen. Tästä olen täysin samaa mieltä. Tämän päähenkilön äiti puhuu syömisestä ja lihavuudesta todella iljettävästi, mutta mulle se ei vähentänyt tämän kirjan hyvyyttä. Katja Kallion Yönkantaja kertoo naisesta, joka päätyy Seilin saarelle, mikä on silloin naisten mielisairaalana toiminut. Musta oliko tämä Amanda? Joo, musta tämä Amandan elämä oli tosi kiehtova ja Seili kiehtoo mua ympäristönä tosi paljon ja musta oli hienosti kirjoitettu. Ajattelin, että pitäisin tästä kirjasta, koska olen itse psykiatrinen sairaanhoitaja ja kiinnostunut historiasta, mutta en pitänyt. Kuuntelin kirjan äänikirjana ja jouduin kuuntelemaan pitkiä pätkiä useaan kertaan, koska kirja oli niin pitkästyttävä, että nukahdin. Kieli oli paikkapaikoin kaunista, mutta erittäin epätasaista ja välillä alatyyliin sorruttiin urakalla. Ei kolahtanut. Miksi mä luen näitä? Koska lukeminen on subjektiivinen kokemus ja mäkin teen arvioita lukukokemuksesta, niin en siitä kirjasta, niin kuka mä oon arvostelemaan muiden lukukokemuksia. Mutta jatketaan. Älä kuuntele tämmöisiä kirjoja äänikirjana. Ja niin kuin mä teen. Kuuntele vaan semmoisia juonivetoisia, tehokkaita kirjoja. Alatyyliin sorruttiin urakalla. Jos on lukenut Katja Kettua, niin tää nyt ei ollut vielä mitään. Anni Saastamoisen depressiopäiväkirjat on Saastamoisen kirja omasta masennuksestaan ja miten hän on siihen apua hakenut. Kirja saattaa kiinnostaa ehkä jotakuta ihmistä, joka ei tiedä mielenterveysongelmaisten arjesta valmiiksi yhtään mitään ja tykkää lukea juoppohullun päiväkirjoja. Tää ei pidä paikkaansa. Juoppohullun päiväkirjat on niinku mun ykköslemppari, ykkösinhokki, mega kamala, viekää kaatopaikalle kirja. Ja tää oli upea. Kirjoittajana Anni ei kuitenkaan ole taitava. Caps Lock ja kirosanat voimakeinoina väsyttivät jo 2 kerran jälkeen ja niitä käytettiin 75% tekstistä. Teksti oli lähinnä ärsyttävää. Tää pistää mun sieluun, koska mun nettipäiväkirjatekstit on kiroilua ja Caps Lockia. Satutat minua.
Casey McQuistonin Red, White and Royal Blue on romantiikkaa, josta olen juuri puhunutkin. Tämä on niin överihypetetty kirja, että ihmiset, jotka ei normaalisti lukisi tämmöistä, on sen myötä tarttunut tähän, ja sen takia täällä on hirveästi 1 tähden arvioita, ja mä en halua lukea yhtäkään. Hey, did you know that this book is actually a love triangle? It's not just a love story between Alex and Henry, it's a love story between Alex and Henry and everyone on Tumblr. I have not read a book that wallows in its own sense of self-importance since, well, ever. Minkälainen turhan tärkeä hienosto akka haukkuu Tumblr-tyttöjä tällä tavalla? This is the most sexless book I've ever read. Mitä se tarkoittaa? Musta tuntuu, että näistä 1 tähden arvioista tätä kirjaa kohtaan huokuu semmonen, ettei anneta ihmisten iloita yksinkertaisista, hauskoista asioista. Että kaiken pitää olla jotenkin hienoa ja säväyttävää. Daphne du Maurierin Rebekka, aivan upea, ihana goottilainen klassikko tai jotain, en mä tiedä. Tää on niin hieno. Lukekaa Rebekka. Why It Sucked. Boring. The main character. Rip off Jane Eyre, why don't ya? Oh, spooky plot twist. Mä luulen, että mun edellinen tää video on niinku kaatunut siihen, että kun mulla menee niin tunteisiin ihmiset, jotka haukkuu Rebekassa tätä päähenkilöä. Never in my life have I read about such a dull, naive, idiotic, clueless, worthless, Forrest Gump lookalike, boring, stupid person. She reminded me a lot of my younger self. Actually, I wouldn't want to know that person, let alone read about her. Silloin kun mä luin tän, niin se oli niin sielua särkevän, samaistuttavaa tämän päähenkilön ajatukset itsestään. Ja musta on tosi sydäntä särkevää lukea arvioita, missä sitä päähenkilöä haukutaan. Aikamatkustajan vaimo, jonka on kirjoittanut Audrey Niffenegger. Tässä on tämmönen mieshenkilö, joka matkustaa ajassa tahtomattaan. Hänellä on tämmönen aikasiirtymätautiongelma. Mä tiedän, mistä nämä negatiiviset arviot puhuu. Ja ne puhuu siitä, että on kriipiä ja gruumausta, että tämä mies päätyy vaimonsa lapsuuteen ja niin kuin viettää tämän vaimonsa kanssa aikaa jo silloin, kun tämä vaimo on lapsi. Mut katsotaan. Mun naapurit tykkää nykyään tosi paljon kolistella patteria. Ja musta on ihan vitun ärsyttävää, kun se on ihan jokapäiväistä. Ja sit mä aina puhun täällä siitä tosi äänekkäästi, jotta ne kuulis, että kuinka vitun ärsyttävää on, kun ne kolistelee tätä patteria. I feel there is a special circle of hell reserved for authors who make a fortune by blatantly ripping off better but less mainstream authors from the past and passing the ideas of as their own. Okei, täällä on nyt joku sitä mieltä, että Audrey Niffenegger on vaan niinku repinyt Octavia E. Butlerilta Kindredin aikamatkustusidean ja tehnyt siitä tämmöisen paskeman version. Rude! Rakastan molempia. Claudia Gallaun tyrskyt on tämmönen ranskalainen kirja tämmöisestä La Haguen kylästä, joka on meren ja tuulten sylissä. Ja täällä on tämmönen mysteeri tapahtunut ja se tässä vähän aukenee ja kylä on täynnä erilaisia kiehtovia ihmisiä ja en mä tiedä, joku tässä ranskalaisessa kerronnassa kiehtoo mua. Ei ollut minun kirjani, kaipa joku sellaisesta jaarittelevasta kielenkäytöstä pitää, että 1 lauseen sijaan käytetään 30. Tässä vielä pedattiin koko alkupuolisko kirjaa lopun ennalta arvattavia juonenkäänteitä varten. Pläräyskirjaksi siis muuntui, mikä ei koskaan ole hyvä juttu. Älkää antako tälle enempää ranskalaista kirjallisuutta. This was trying very hard to be a literature, and I didn't like it. Hän kokee tän nyt ehkä jotenkin tekotaiteelliseksi, mutta musta on vaan hieno. Onko mä ehkä sanonut, että tää tanssii siinä rajalla, että onko tää liian semmoista taiteellista, mutta ei oo. Mikä on niinku se the-kirja, mikä pitäisi lukea, mikä on niinku täydellinen, mikä ei ole niinku liian hömppää, mutta mikä ei niinku yritä olla liian taiteellista, mutta sitten onkin liian paljon lauseita, kun pitäisi sanoa lyhyemmin. Mulla iskee kriisi. Mä alan olla siinä pisteessä, että toivottavasti tästä videosta joku nauttii, koska mä en nyt saa kiinni siitä, että David Eddingsin Kivenvartija, Belgarionin tarun eka osa. Tämmöistä perinteistä high fantasyä, mutta humoristisella viihdyttävällä otteella. David ja Lee Eddings
on olleet ilmeisesti pahoja ihmisiä, jotka pahoinpitelivät jotenkin adoptiolapsiaan. Pidetään se mielessä, mutta he eivät enää elä ja kukaan ei saa tästä nyt rahaa. In the middle of listening to this book and so far I absolutely hate the aunt. There is a total of one main female character and she's stupid. She keeps harping on our main character, insisting that he can't do anything. I get that it is difficult for someone to see their child grow up and that she wants to protect him from whatever his destiny is, but it is driving me crazy that she is so overprotective and diminishes everything that he's interested in. En voi sietää tämmöistä poltetivihaa. Antakaa polkaran olla. Raisa Omaheimon ratkaisuja läskeille on tärkeä hieno kirja lihavuudesta ja mitä kaikkea kamalaa siihen sisältyy. Kokoelmakirjoituksia, joita ryydittävät raivo ja huumori. Jokseenkin hauska, mutta ennen kaikkea äärimmäisen mustavalkoinen, faktoiltaan ontuva, provokatiivinen teos. I don't know what the purpose of this book is other than to draw attention to the author and yet another marginalized group in society. Tää on joku mukafiksu oikeistotrolli, joka tän on kirjoittanut. Tuve Janssonin kesäkirja, ihana kepeä kuvaus kesästä. Wow, I really disliked this book a tremendously large amount. Maybe its beauty was beyond my intellect, but I sure found it to be the most boring, shallow, excruciatingly uninteresting book ever. Miten näin lyhyen kirjan kohdalla niinku kerkee edes tylsistymään? Tylsä! Jose Saramagon kertomus sokeudesta. Mä en edes tiedä, miksi tää on mulla tässä listalla, koska Saramagon kirjoitustyyli on todella erilainen. Hän kirjoittaa pitkiä virkkeitä. Hän ei käytä noita repliikkimerkkejä. Mutta tämä kertoo tämmöisestä sokeusepidemiasta. Kaikki vaan sokeutuu. Ja sitten koko yhteiskunta on ihan sekaisin. People's behavior and helplessness. These people are just so worthless. One would believe they have never set foot outside a city. There is no limit to how bad they are at surviving. Seriously, it takes like half a day for 1 out of 6 to remember that toilets hold water as they are tortured by thirst. No mä olen kyllä niin tyhmä, että mä en välttämättä hoksais. Mut siksi mä olisinkin siinä vaiheessa, kun maailmaa kohtaa joku tämmönen katastrofi, niin mä varmaan välittömästi tappaisin itteni, koska mä en olisi se, joka jaksaa jäädä taistelemaan elämänsä puolesta, koska mikä järki siinä on. Miksi mä haluaisin elää siinä kamalassa maailmassa. Happy Fat on Sofie Hagenin kirja lihavana elämisestä. Vähän samantyylinen kuin tämä, mutta vähän isompia. Mä en haluaisi lukea täältä mitään, koska musta tuntuu, että kaikki mitä mä täältä luen on vaan niinku semmoista sisäistettyä läskifobiaa, kun täällä on lihavat ihmiset ryhtynyt lukea ja odottanut saavansa jotain ja sitten ne onkin silleen, ahaha, me läskit ollaan ihan niinku ansaittu kaikki, mitä me ollaan saatu ja mitä tää Sophie nyt valittaa. Tässä oli mun lempikirjat ja minun kokemukseni. Oliko tässä mitään järkeä? Mahdollisesti ei. Selvisin loppuun saakka. Ehkä mun täytyy tehdä tää myös toisinpäin, kuten aikoinaan aioin, että seuraavaksi luen 5 tähden arvioita mun inhokkikirjoista. Toivoisin, että se ei olisi yhtä traumatisoivaa. Mun arviot kirjoista ei ole arvioita kirjoista, vaan siitä lukukokemuksesta. Ja niin saa myös olla muilla. Mutta jestas, kun meni tunteisiin. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!